Hyvää huomenta. Tänään on tosiaan 5.7.2025. Yyterissä ollaan. Täällä on aika hiljasta vielä tähän aikaan. Kello on nyt pari minuuttia yli 7 aamulla. Ihanat loiskinnat. Siellä vielä maininki lyö rantaan. Oliko se eilen vai toissapäivän, kun oli vähän enemmän tuulta. Nyt on ihan mukava ilma. Ei ole vielä lämmin. Yöllä on ollut ihan 6 astetta lämmintä vaan. Kai se tästä vielä kesä tulee. Joo, odotellaan. Tää meri tuoksuu. Täällä on hieno olla. No niin, moikka moi. Nähdään taas. Moi.